laittaa ahneniinko hienon piiviin säilyttääkseni ihan mieleen. Perkullista. Paljon on muuttunut, mutta piivini maustan edelleen Knorr-lihaliemikuutiolla. Knorr, täydellisesti maustettuun piiviin. Onko sinulla miljonäärin mobiilinetti? Siinä lasku polttaa ja käyttökatto kuumottaa. Saunalahden mobiililaajakaista helpottaa. Nyt saat sen 3 kuukaudeksi alle 7 eurolla kuussa. Ja surffaat rajattomasti Elisan nopeassa ja kattavassa verkossa. Hänellä saa usein enemmän kuin rahalla, etenkin Elisa Shopitista ja osoitteesta saunalahti.fi. Mitäs näpyttelet? Tekstariin vapaudepatsalle vai? Ostan junalippua.